Tervehdys Blue Team Buildersin seuraajat. Tässä puhuu Blue Team Buildersin toinen perustajista Markus Söderblom. Ja tässä seuraavassa videossa esittelen hieman Blue Team Buildersin tavallisuudesta poikkeavaa aihetta, nimittäin Kyberturvallisuuskeskuksen kybermittaria. Mutta ennen kuin mennään aiheeseen, niin katsotaan hieman tarkemmin, että mistä Blue Team Buildersissä olikaan kysymys. Eli Blue Team Builders on vuonna 2020 perustettu yhteisö, ei rekisteröity yhdistys. Meillä on parikin domainia näistä, esimerkiksi www.btp.blue-sivuilta löytyy tarkemmin lisätietoa. Lyhyesti tavoitteena on edistää tietoisuutta erilaisista FOSS, eli freeware tai open source, eli tästä ilmaisista tai avoimen lähdekoodin tietojärjestelmistä tai sovelluksista. Edistää siis tietoisuutta ja erityisesti koskien tietoturvallisia järjestelmiä. Ja alaan seuraavat tietävät hyvin, että internet on pullollaan erilaisia erittäin mielenkiintoisia ja hyviä, hyväksi havaittuja ja tunnettuja erilaisia avoimen lähdekoodin tietoturvajärjestelmiä ja sovelluksia, joita voi erityisesti esimerkiksi kotiverkossa hyödyntää, miksei myös jossain mikro- tai pienessä pikkubisneksessäkin. Ne soveltuvat erityisesti tällaiseen itseoppimiseen ja auttavat ikään kuin tällaisessa käytännön opiskelussa koskien tällaisia tietoturvallisia järjestelmiä. Ja Blue Team Buildersin toiminta niin keskittyy juurikin tällaisiin tietoturvajärjestelmien käyttöönottamiseen, niiden rakentamiseen, ja toiminta on tarkoitettu niin niistä kiinnostuneille ihmisille. Ja pyrimme järjestämään erilaisia tilaisuuksia, foorumeja, webinaareja. Kun koronatilanne Suomessa helpottaa, niin myös live-tilaisuuksia. Joihin sitten kutsumme asioista kiinnostuneita ihmisiä mukaan, ja kuka tahansa on tervetullut mukaan, kuka on kiinnostunut tällaisia rakentamaan. Ja näissä tilaisuuksissa saa sitten vertaistukea, saa apua, saa keskustelua, voi kysyä, voidaan vaihtaa ajatuksia, voidaan inspiroitua ja esitellä toisillemme erilaisia näitä mielenkiintoisia FOSS-järjestelmiä. Ja lisäksi meillä on erilaisia blogikirjoituksia, LinkedInin artikkeleita sekä tämän tyyppisiä videoita toteutamme myös. Ja kaikki toiminta toteutetaan pro bono publico, eli vapaaehtoisvoimin, eli vailla kaupallisia taustatarkoituksia ja harrastusmielessä. Pääsylippuja ei myydä tapaamisiin ja mitään luentopalkkioita ei makseta. Sponsorointi on tervetullutta, jos edustat jotain yritystä tai yhteisöä, ja sponsorina voidaan kustantaa muun muassa tapaamisten tiloja ja niihin hankittavia virvokkeita. Blue Team Builders ryhmän nimenä niin tulee sanoista Blue Team, joka tarkoittaa tietoturva-alalla tällaista puolustavaa tietoturvallisuutta tai ryhmää. Se on vakiintunut kuvaamaan sitä. Ja Builders, eli tietenkin rakentajat, kuvaa ryhmän toimintaa. Ja yhdessä Blue Team Builders kuvaa siis ryhmän toimintaa, eli rakentaa tällaisia tietoturvallisia järjestelmiä. No joo, se siitä Blue Team Buildersista. Mutta jos mennään itse aiheeseen, niin tässä lyhyessä johdannossa mistä kysymys, eli lyhyt sitaatti Kyberturvallisuuskeskukselta napattuna. Kysymys on käytännössä siitä, että kuten tietoturva-alaa seuraavat hyvin tietävät, niin digitaalisen toimintaympäristöön kohdistuu yhä enemmän kyberuhkia. Ja erilaisia keinoja ja työkaluja ja apuja on saatavilla. Ja eräs näistä on Kyberturvallisuuskeskuksen vuonna 2020 lanseeraama tällainen kybermittari, joka on lyhyesti tällainen itsesarviointityökalu, lähinnä tarkoitettu yrityksen tai organisaation käyttöön, tällaisen yrityksen tai organisaation
itseisarviointiin kyberturvallisuus kautta tietoturvatulokulmasta. Ja mainio työkalu, ilmainen sellainen, saatavilla Kyberturvallisuuskeskuksen nettisivuilta. Ja nyt olisi tarkoitus hieman käydä läpi, että missä tässä hienossa työkalussa on kysymys. No ennen kyberturvamittarin siirtymistä niin muutama sananen Kyberturvallisuuskeskuksesta. Keräsin hieman tietoa, mitä Kyberturvallisuuskeskus itse mainostaa itseään, minkälaista toimintaa he harjoittavat. Kyberturvallisuuskeskus on Liikenne- ja viestintäviraston Traficomin alainen yksikkö, viranomainen. Ja lyhyesti sen tehtävänä on kehittää ja valvoa tieto- ja viestintäverkkoja sekä palvelujen toimintavarmuutta ja turvallisuutta ja tuottaa tietoturvallisuuden tilannekuvaa Suomesta. Eli tällainen neutraali, objektiivinen viranomaistaho Suomessa, jonka puoleen voi kääntyä, kun on tarvetta pyytää apua tai lausuntoa tai näkemystä koskien tietoturvallisuutta Suomessa. Ja yrityksiä ja organisaatioita, joilla on toimintaa Suomessa ja tarvitsevat tietoturvaan liittyvää avunantoa. No, KTK:n toiminta jakaantuu muutamiin eri osa-alueisiin, tällaisen CERT-toimintoon, tulee sanosta Cyber Emergency Response Team, jonka tehtävänä on ennaltaehkäistä tietoturvaloukkauksia ja tiedottaa tietoturva-asioista. Ja tällaisia CERT-toimintoja on kansallisia muillakin mailla, ja KTK tekee varmasti yhteistyötä myös muiden CERT-toimintojen kanssa eri maiden välillä. Tällainen NCSA-toiminto, eli National Communication Security Authority, vastaa turvaluokitellun aineiston sähköisen tiedonsiirtoon ja käsittelyyn liittyvistä turvallisuusasioista. Ja sitten myös KTK tällaisena viranomaistoimijana tahona, niin tällainen sääntely ja valvonta on osa toimintaa, ja KTK ohjaa ja valvoo tietoturvatoimialaan kuuluvien säännösten ja määräysten noudattamista. Ja lisäksi erittäin mainiona käytännössä kaikkia myös yksityisiä henkilöitä koskevana toimintana, niin KTK:lla on mainiosti tällainen tiedotustoiminta myös heillä hallussa, eli KTK tarjoaa tällaisena palveluna tietoturvan tilannekuvaa sekä myös verkostojohtamista, koordinointia ja avunantoa koskien tietoturvaloukkauksia, tietoturvaneuvontaa ja harjoitustoimintaa. KTK:lta löytyy tällaisia viikko kautta kuukausi, tällaisia tiedotuksia, uutiskirjeitä, joihin voi ilmoittautua vastaanottajaksi, ja sieltä saa tästä kybersäätä, erittäin mainio tiedoksianto siitä, että miten Suomessa, minkälainen tietoturvallisuuden tilannekuva Suomessa. Ylipäänsä Suomi tällaisena pienenä maana ei ole kansainvälisesti niin mielenkiintoinen yleensä, ja tarkoittaa sitä, että löytyy harvoja vastaavia tahoja, ketkä kykenevät tuottamaan tällaista laadukasta tilannekuvaa, tietoturvallisuuden tilannekuvaa Suomesta, mutta KTK on yksi niistä. Joitain yrityksiä toki löytyy ja joitain muita vapaaehtoistahoja, ja myös me Blue Team Pillarsissä niin kerromme mielenkiintoisia ajankohtaisia asioita aina säännöllisesti tarvittaessa. Mutta KTK on siis viranomaisena tässä erityisen kunnostautunut. No sitten hieman taustaa, ennen kuin mennään tuohon kyberturvamittariin tarkemmin, niin tietoturvastandardeista, viitekehyksistä ja kriteeristöistä näin yleisesti ottaen olen niputtanut tässä kaikki 3 samaan, mitä ne lyhyesti ovat ja miten ne liittyvät tähän kybermittariin. No käytännössä tällaiset tietoturvastandardit, viitekehykset ja kriteeristöt ovat tällaisia liike-, viranomais-, yhdistys- ja muuhun toimintaan ja niiden toimintaan tietoturvan arviointia varten kehitettyjä erilaisia työkaluja. Ja ne ovat teknologian neutraaleja, yhteisiä standardeja, niitä on olemassa useita erilaisia. Niiden perusteella yritys tai organisaatio tai muu taho voi arvioituttaa tai arvioida itse omaa toimintaansa, eli peilaamalla näihin viitekehyksiin, standardeihin ja kriteeristöihin. Ja näin arvioituttaa oma tietoturvatasonsa. Joissain tapauksissa se
on pakollista, voi olla, että liiketoiminta tai viranomainen sen vaatii tai lainsäädäntö sen vaatii. Joissain tapauksissa se voi tarjota taas kilpailuetua ja on siinä mielessä vapaaehtoista, mutta kannattavaa. Ne ovat yleensä teknologianeutraaleja, eivät ota kantaa siihen, että miten jokin asia on toteutettava, miten siihen tulokseen on päädyttävä, kunhan päädytään siihen tulokseen sen kriteeristön tai standardin esittämällä tavalla. Eli tavallaan sen tulokseen voidaan päätyä useilla erilaisilla keinoilla, esimerkiksi erilaisilla teknologiaratkaisuilla. Ja ne tosiaan mahdollistavat yrityksen tai organisaation toiminnan arvioimista tietoturvan tulokulmasta, tarjoaa mahdollisuuden mitata, hallita ja parantaa yrityksen tai organisaation toiminnan tietoturvan tilaa. Osa näistä on, niin kuin totesin tuossa aiemmin, niin yritys- tai organisaatiotoimessa lainsäädännön, reguloinnin, liiketoiminnan tai kattojärjestön vaatimia, ja ne on oltava joissain tapauksissa. Osa on kansainvälisiä ja osa kansallisia. Meitä löytyy tunnettuja kansainvälisiä isolta, 27001 on hyvin tyypillinen, perinteisesti tunnettu viitekehys. Osa kansallisia, näitä löytyy esimerkiksi valtionhallinnolta muutamia tunnettuja Suomessa olevia kriteeristöjä. Osa maksullisia ja osa maksuttomia. Maksullisista esimerkiksi tuo ISO 27000, niin siihen kun jonkun akkeroidun tahon kautta haluaa sertifioitua, hankkia sertifikaatin, ISO 27001 sertifikaatin jonkin tietyn toiminnan tai yksikön sertifioimiseksi siinä organisaatiossa tai yrityksessä, niin hinta voi olla hyvinkin suolainen. Puhutaan useista kymmenistä tuhansista euroista. Muistaakseni 70 000 euroa maksoi ISO 27000 siinä sertifioituminen. Osa taas maksuttomia, eli meiltä löytyy Suomesta esimerkiksi tällaisia kriteeristöjä kuin Pitukri tai Katakri tai vahtiohjeistukset, jotka ovat sitten kenen tahansa noudettavissa ja downloadattavissa tuolta valtionhallinnon sivuilta. Ja näitä kriteeristöjä, näitä voidaan soveltaa eri tavoin, eli laaja-alaisesti koko yrityksen tai organisaation toimintaa läpileikkaavasti tai sitten määrättyjen toimintojen arvioimiseksi ja auditoimiseksi. Ja näitä voidaan käyttää tietoturva-auditoinnin tai arvioinnin pohjana. Mitäs eroa on auditoinnilla ja arvioinnilla? No, kerron kohta tarkemmin lisää. Näitä voidaan käyttää itsenäisesti tai sitten jonkin kumppanitahon, vaikka palveluntarjoajan kautta hankittuna palveluna, jos kokee, että ei ole talossa tarpeeksi osaamista tai kompetenssia, kypsyyttä, maturiteettia, kyvykkyyttä itseisarviointiin, niin myös silloin on olemassa erilaisia kumppaneita, jotka tarjoavat maksullisena palveluna sitten näitä arviointeja tai auditointeja. Tässä lopussa alhaalla on erilaisia kansainvälisiä ja kansallisia kriteeristöjä. Näistä tunnettuja, esimerkiksi hyvin tunnettuja tämä ISO, NIST, National Information Standardization Institute, muistaakseni Yhdysvaltain tällainen kansallinen standardoija-instituutti, niin niiltä löytyy myös tällainen ilmainen Framework for Improving Critical Infrastructure Cybersecurity, joka on myös ihan näppärä kokonaisuus, nippu ohjeistuksia. Suomessa sitten taas tällaisia kuin Vahti, Katakri, Pitukri ja niin edespäin on myös ilmaisia ja kannattaa niihin myös tutustua tarkemmin. No, seuraavaksi hieman tarkemmin eroa, että mitä eroa on tietoturva-auditoinnilla verrattuna tietoturva-arviointiin. No, tietoturva-auditointi. No, tietoturva-auditoinnissa käytännössä siinä lähtökohtana on yleensä, että valitaan jokin kriteeristö, jokin näistä edellä mainituista esimerkiksi, jonka mukaan se auditointi sitten suoritetaan. Käytetään pohjana jotain tästä kriteeristöstä. Ja yleisimpiä käyttäviä kriteeristöjä ovat juurikin esimerkiksi nämä edellä mainitut vahtiohjeistot, katakrit, isot ja niin edespäin. Ja tietoturva-auditointi yleensä tutkii tietoturvan ajantasaisuutta ja vaatimusten mukaisuutta, niin sanottua compliance-asioita. Ja se kattaa usein vain pienen osan organisaation turvallisuudesta sekä siitä turvallisuudesta, joka suojaa yritykselle tärkeitä tietoja. Auditoinnissa on tärkeänä säännöllisyys ja määräajat vuosikellon mukaisesti, eli tarkoittaa sitä, että yleensä
organisaation tai yrityksen toimintaa kiinnostaa auditoida oma toimintansa säännöllisesti, eli tällaisella sertifioinnilla on yleensä määräaika, umpeutumisaika, jonka jälkeen se on sitten uusittava, ja siitä johtuen niin auditointi on sitten suoritettava uudelleen. No, tietoturva-arviointi on taas sitten huomattavasti vapaamuotoisempi. Se on tällainen vapaamuotoisempi tapa selvittää yrityksen tai organisaation turvallisuuden taso. Ja se saattaa poiketa auditoinnista eri tavoin tietenkin, mutta käytännössä niin, että se saattaa olla esimerkiksi jonkin tahon, vaikkapa tässä tapauksessa KTK:n, Kyberturvallisuuskeskuksen laatima kokonaisuus, joka saattaa koostua vaikkapa useista eri viitekehyksistä tai kriteeristöstä. Se saattaa myös olla vaikkapa jonkin palveluntarjoajan laatima omaehtoinen kokonaisuus, joka koostuu useista erilaisista kriteeristöistä, on ikään kuin niiden tällainen yhteen summa. Ja se on huomattavasti vapaamuotoisempi ja se ei pelkästään ota kantaa mitä siinä kriteeristössä mainittuihin asioihin, vaan myös esimerkiksi henkilöstö- ja toimitilaturvallisuuteen tai vapaamuotoisesti mihin tahansa muuhunkin asiaan, mihin se arviointi sitten on alun perin tehty. Ja sillä voidaan mittaa niin kuin kohteen yleisempää turvallisuuden tasoa ja etsiä erilaisia parannuskohteita, vaikkapa henkilöstö- ja toimialaturvallisuuden puolelta. Sen lisäksi tietoturva-arviointi, niin siinä pystytään arvioija pystyy ottaa tarkemmin myös kantaa, että miten jokin epäkohta voidaan tarvittaessa korjata. Että kun auditointi ei ota niinkään kantaa, että millä tavoin jokin asia on saatava kuntoon välttämättä, riippuen tietysti siitä palveluntarjoajasta, mutta tietoturva-arvioija taas sitten voi hyvinkin kertoa vapaamuotoisemmin, että oman näkemyksensä, että miten jokin asia on syytä sitten fiksata kuntoon. No mikäs tämä kyberturvamittari sitten, tai kybermittari, joka KTK on laatinut? No se on käytännössä syksyllä 2020 KTK on julkaisema ilmaistyökalu yritysten ja organisaatioiden tietoturvan itsearviointiin. Ja se on yhteistyössä Huoltovarmuuskeskuksen kanssa. Kyberturvallisuuskeskus laati sen vuosien 2019 ja 2020 aikana. Varmasti kehitys jatkuu edelleen. Sen pohjana toimii kansainväliset NISTin Cybersecurity Framework sekä tietoturvallisuuden C2M2-malli, Cybersecurity Capability Maturity Model-malli. Ja se on käytännössä työkalu. Käytännössä se on Excel-kysymyspatteristo, sisältää useita kymmeniä kysymyksiä kyberuhkien kartoittamiseen ja niiden hallintaan. Ja sen työkalun, sen Excelin kysymykset on saatavilla suomen, ruotsin ja englanninkielisinä. Ja se on samalla sekä toimintamalli, työkalu että verkosto. Sieltä on myös tämmöisiä verkostoitumisominaisuuksia. Se tarjoaa yrityksille ja organisaatioille näkymän kriittisten sisäisten tietoturvaan liittyvien toimintojen, prosessien ja riippuvuuksien itseisarviointiin. Ja toimii tällaisena työkaluna, yrityksen tai organisaation työkaluna kehittää kykyä vastata kyberuhkiin ja turvata se yrityksen tai organisaation toiminnan jatkuvuutta. Alun perin sen pääasiallisena kohderyhmänä oli huoltovarmuuden kannalta kriittiset yritykset, mutta se soveltuu kyllä kaikkien toimijoiden käyttöön toimialasta riippumatta. Ja sen avulla yritysten ja organisaation johto saa näkymän toimintansa kannalta tärkeimpiin kyberkyvykkyyksien kypsyystasoon. Ja tulosten perusteella pystytään sitten analysoimaan ja määrittelemään niitä tarvittavia kehitystoimenpiteitä sitten saavuttaakseen parempi kyberkyvykkyys ja kypsyystaso. Ja KTK tarjoaa myös tällaisen kypsyystason vertailua muihin suomalaisiin toimijoihin, tällaista benchmarkkausta tällaisilla anonymisoiduilla referenssi- ja suositustasoilla. Ja vertailua parhaiden käytäntöjen jakamiseksi toimijoiden kesken. Tähän en ole tosin vielä vuoden 2021 alussa, en ole vielä tätä toiminnallisuutta löytänyt, mutta tuloillaan varmasti on. Ja se on tällainen yhteinen malli kyberturvallisuuden viestintään, arviointiin ja kehittämiseen organisaatioiden sisällä ja yhdessä alihankkijoiden tai viranomaisten kesken. Tällainen
itsesarviointityökalu. Organisaatio voi itse lähteä tähän tutustumaan, hakemaan ne kysymykset ja ryhtyä arvioimaan omaa toimintaansa, joko läpileikkaavasti tai koskee jotain tiettyjä yksiköitä tai toiminnallisuuksia. Tässä hieman kuvakaappaus tuosta KTK:n dokumentaatiosta. Tällainen hyvä tapa, best praktiikka, hyvä käytäntö, miten KTK esittää, että miten tämä prosessi olisi hyvä toteuttaa. Eli aloittain tällä arvioinnilla, kun ollaan tutustuttu näihin dokumentaatioihin ja ohjeisiin ja siihen itse työkaluun, ja ollaan havaittu, että ketkä ovat sitten soveltuvia talon sisällä tai organisaatiossa arvioimaan, niin voidaan lähteä sitä arviointia toteuttamaan, valmistaudutaan siihen, pyritään havaitsemaan, ketkä ovat ne haastattelijat, ketkä sen arvioinnin toteuttaa, määritellään, että ketä haastatellaan, mitä haastatellaan, mitkä ovat tavoitteet, mitkä yksiköt pyritään saada kartoitettua ja niin edespäin. Selkeästi toteutetaan tämä haastattelu tai arviointi. Se voidaan toteuttaa yleensä tosiaan tämmöisenä työpajoina, haastatteluina, jossa sitten ne määritetyt henkilöt ja prosessit auditoidaan, haastellaan, tarkastetaan, luetaan läpi. Ja kun haastattelu on ohi, niin tunnistetaan niitä kehitystoimenpiteitä. Minkälaisia asioita havaittiin hyvin toimiviksi, mitkä taas havaittiin kehityskohteiksi ja esitetään näitä toimenpiteitä sitten johdolle ja pyritään saamaan niihin sitten resursseja sitten niiden korjaamiseksi. Ja asia on tietysti hyvä toteuttaa säännönmukaisesti, säännöllisesti, esimerkiksi vaikkapa vuoden tai parin vuoden välein ja säännöllisesti sitten uudelleen arvioituttaa samat toiminnallisuudet ja katsoa, että missä ollaan sitten päästy eteenpäin ja missä on vielä kehitettävää. No, tähän loppuu vielä tästä kybermittarista johtopäätöksiä, hieman omia havaintojani siitä, mitä koen itse, että tässä kybermittarissa on hyviä puolia ja mitä ehkä kehitettävää puolta tai mitä heikkouksia. No, ensinnä hyvistä puolista, niin pidän itse, että tämä kyberturvamittari on hyvin asiantunteva, monipuolinen, suoraviivainen, avoin, erittäin hyvin dokumentoitu, erittäin hyvät ohjeet, vapaasti käytettävä työkalu, ilmaistyökalu, johon organisaation kannattaa ehdottomasti tutustua. Erityisesti jos kokee, että asiat on ajankohtaisia ja nyt on syytä ryhtyä arvioimaan oman organisaation tietoturvan tilaa. Se perustuu kansainvälisiin viitekehyksiin, hieno homma. Siinä käytetään valmiita hyväksi havaittuja, tunnettuja viitekehyksiä, mutta se on kuitenkin huomioitu suomalaisen ympäristöön soveltuvaksi. Eli siinä on sovellettu kyberturvamittarin kysymyspatteristoa suomalaisen ympäristöön soveltuvaksi. Ja nykyisellään kyberturvallisuuden mittaamista tapahtuu erityyppisillä viitekehyksillä, joita esittelin ja mainitsin tuossa aiemmin, ja ne vaihtelee organisaatiosta toimialasta riippuen. Ja eri viitekehyksillä saavutut tulokset ei ole suinkaan vertailukelpoisia. Mutta tällainen kansallinen kybermittari mahdollistaisi Suomessa tällaisen yhteisössä käytettävän mittariston, tällaisen vertailumittariston, toimialan sisällä vertailumittariston, ja tähän KTK on todennäköisesti jossain vaiheessa esittelemässäkin tähän mahdollisuutta. Erinomainen mahdollisuus siihen. Jos vertaa kybermittaria vahtiohjeistuksiin, jotka ovat myös ilmaisia valtionhallinnon sivulta noudettavissa, niin ne ovat nimensä mukaisesti ohjeistuksia. Vahtiohjeet ovat nimensä mukaisesti ohjeistuksia. Ne eivät siis sovellu suoraan auditointi- tai arviointikäyttöön, toisin kuin kybermittari soveltuu. Jos vertaa taas ison tunnettuun 27001 viitekehykseen, niin se on erinomainen viitekehys sekin, ja sopii erityisesti, jos organisaatio haluaa sen sertifioitua. Mutta itse arviointiin niin se ei ole yhtä järkevää kuin kybermittari. Käytännössä sen pointtina on sertifioituminen. Sitä yleensä käytetään tämmöisessä varsinaisessa auditoinnissa, ei tällaisessa itsearvioinnissa. Se on maksullinen
Ja näin, no, näistä syistä johtuen niin kybermittari soveltuu tämmöiseen itsearviointiin paremmin. No mitä heikkouksia koen tässä kybermittarissa olevan, niin lähtökohtaisesti on huomioitava, että ilman riittävää asiantuntevaa osaamista niin tästä työkalusta ei organisaatio välttämättä saa kaikkia hyötyä irti. Ja jos on henkilöitä, kellä ei tarpettavaa niin kuin maturiteettia, kypsyyttä, kompetenssia suorittaa tällaista arviointia, niin silloin nämä tulokset voivat sitten antaa tällaista vääristynyttä turvallisuuden tunnetta. Voidaan mennä niin sanotusti metsään sitten, jos ei ole tuota kompetenssia suorittaa tätä arviointia riittävällä tarkkuudella. Ja itse asiassa arvioinnissa on myös heikkouksena tämä sokeus omalle työlle, eli vaikka kompetenssia saattaisikin löytyä, niin tällainen jääviys ja neutraaliuden puute voi heikentää tätä arvioinnin laatua. Eli voi käydä niin, että sitä välttämättä ei kykene havaitsemaan, voi olla tullut sokeaksi omalle työlleen, joka on ihan tyypillistä ja ymmärrettävän luonnollista, ja ei välttämättä kykene havaitsemaan kaikkia epäkohtia. Ja tässä tapauksessa eli tällainen ulkopuolinen kumppani, niin voi ollakin parempi, kun ulkopuolinen kumppani on objektiivinen ja neutraali ja ei tunne organisaatiota sillä tavoin, että olisi sokea sille omalle työlleen ja saattaa olla avuksi siinä tapauksessa. Sitten on huomioitava myös, että kybermittari on tietysti mainio ilmainen työkalu, mutta se nojaa vain kartoituskysymyksiin. Eli työkalu, jossa on siis nämä Exceli, on tämä Excel, jossa on siis nämä kysymykset. Se nojaa käytännössä niihin sekä totta kai sitten arviointivaiheissa niissä työpajoissa käsiteltyihin dokumentaatioihin. Mutta arvioinnin toteuttaa siis loppupeleissä vain ihminen, ja arvioinnissa kerätty data perustuu pääasiassa yleensä vain ihmisten luomiin dokumentteihin ja vastauksiin. Ja tässä tapauksessa arviointia onkin hyvä täydentää jollain koneellisella tarkastuksella, esim. Haavoittuvuuskannauksella tai penetraatiotestauksella. Koneellinen testaus ja tarkastus voi parantaa tätä arvioinnin lopputulosta ja olla siihen täydentämässä. Mutta kaiken kaikkiaan kyberturvamittari on mielestäni hyvä lähtökohta organisaation tietoturvan itse arviointiin, mutta näitä ennalta mainitsemieni havaintoja on syytä myös huomioida. No tässä lopuksi vielä lähteitä, mitä käytin tässä tämän kybermittarin tutkimiseen. Ja niitä löytyy lähinnä tietenkin Kyberturvallisuuskeskukselta, mutta myös valtionhallinnolta ja isolta ja muutamilta myös mediasta löysin näppäriä lähteitä. Hyvä. Tässä siis hieman poikkeava BTPn Blueteam Buildersin tyylistä hieman tavanomaista poikkeava esitys. Pidin kuitenkin tätä sen verran tärkeänä, mielenkiintoisena ja hyödyllisenä työkaluna, että halusin sen esitellä, vaikka ei ollutkaan mikään varsinainen avoimen lähdekoodin järjestelmä, tietoturvajärjestelmä, mutta ilmaistyökalu, suosittelen siihen tutustumaan. Tässä vielä esiteltynä erilaisia muita mahdollisia aiheita, joita Blueteam Buildersissa me pyrimme esittelemään, ja asioita ja aiheita löytyy tietysti hyvin paljon. Tietoturvallista freeware ja open source tavaraa riittää nettipullollaan. Jos itse koet, että sinua kiinnostaisi tulla esittelemään vaikkapa omaa jotain rakentamaasi järjestelmää, jotain FOSS-järjestelmää, niin ota ihmeessä yhteyttä joko minuun, Markus Söderblomiin tai Jani Rätyyn esimerkiksi LinkedInin kautta. Tuossa esityksen lopussa on vielä noita yhteystietoja. Siellä on myös BTPn mailiosoitteet ynnä muuta. Voit olla esimerkiksi sitä kautta yhteydessä myös ja olet tervetullut, kuka tahansa näistä asioista kiinnostunut on tervetullut esittelemään omia tuotoksia ja järjestelmiä ja kertomaan niistä ja saamaan tarvittaessa myös apua niiden rakentamiseen. Eli me emme missään nimessä väitä olevamme asiantuntijoita näissä kaikissa järjestelmissä, vaan meitä yhdistää se kiinnostuneisuus näihin asioihin ja tarjoamme vertaistukea ja keskustelua ja foorumin tämmöiselle keskustelulle. Se on se niin kuin keskeisimpiä asioita. Ja pyrimme tosiaan näitä tilaisuuksia järjestämään säännöllisesti.
myös livenä tarkoituksena sitten koota porukka kasaan ja käydä keskustelua ja tavata säännöllisen epäsäännöllisesti ja käydä keskustelua näistä asioista. Jokainen tilaisuuksiin mukaan tullut saa vieläpä tällaisen hienon Blue Team Builders-tarran, jolla voi sitten edustaa Blue Team Buildersia. Ja jos haluaa tulla toimintaan niin kuin enemmän mukaan, kirjoittamaan blogitekstejä ja näin päin pois, niin lippikset, teepaidat ja muut on sitten tietenkin saa mahdollista sitten myös sellaisia tilata. Mutta hyvä, tämä päättää tämän esityksen. Kiitoksia kuuntelusta. Tässä vielä Blue Team Buildersin yhteystietoja. btb.blue on meidän web-sivun osoite. Kannattaa siellä katsoa vähän tarkemmin toimintaa. Ja myös toinenkin domain blueteambuilders.fi on olemassa ja tuossa vielä tuo Blue Team Buildersin sähköpostiosoite. Kiitoksia tästä ja nähdäänpä jälleen taas sitten mielenkiintoisen kyberturvallisuusrakentamisen parissa. Kiitos.